Vettä vaan. Sami, mikä fiilis? Se on ok. Juu. Ei tässä kun vuoron perään käy, niin kyllä se yksikin vessa riittää, eiks je? Oho. Mä meinasin, että jos mä ottaisin jotain videoa, mutta ei tässä niinku oikein tunnu, että lentää juttu siinä mielessä, että tässä niinku pystyisi isommallekin yleisölle, niin no sulla tuntuu lentävän aika hyvin toi juttu, että niin. No, äiti näkee sit huomenna. Väitti, ettei meillä muka hyvät bileet oo, mut kyllähän tästä nyt... Voiko avata oven, että kuvailen tätä vielä vähän tarkemmin? Ei vittu jätkät kuule. Tässä. Mieskauneutta parhaimmillaan. Ole sä hiljaa saamana. Eikö mä nyt puhun niinku lähinnä itsestäni, niinku mä oon tämmöset erotiikan tappaja kalsarit. Eiks muuten oo samanlaiset kuin sulla, hei? Ja ne on kalsarit. Niin. Mulla on vähän tummemmat. No. Ne on tummanpunaiset. No, vittu! Taas se Sami voitti. Saatana homo! Taas se Sami voitti. No niin, perkele. vaikka onkin läski. No. Nyt mä pötsi. No ehkä vähän. Mutta ei se vara venettä kaada vai mitä se... No ei niin. Niin. Niinhän se taas mennäkin pitää. Mä sanoin, että jos me molemmat pudottais jäiseen veteen, niin mä kyllä varmaan kuolisin ensin. No miten niin? No kun mulle... Saatana jotain talviravintoa vittu. Niin, rasvaa. No semmosia lasketa, se on perseet, jos sä kuolisit, se on niin hieno mies. Niin, kato hei, jos me jouduttais autiosaarelle, niin sitten mä söisin sut. Vai? Niin kato. Mä lauta, sä kuolisit ensin, mä söisin sut saatana, vittu järjesin sun luita vittu vieläkin. Niin, mut niin jos sä söisit mut, niin sä kuolisit ennen kuin mä kuolisin, kuin jos mä söisin sut. Niin varmaan. Vittu kun sä taas kuvittelet omias saatana. No enkä, kun mä juon vettä. Vettä vai? Anna tänne vettä. Ota vettä siitä. Vittu kun tekee hyvää vettä. Älä sit heitä pois sitä vettä, se on hyvää vettä. Heti heitti. Samaa vettä mitä tuolla mun raanasta saatana. No niin, Suomi vesi, hyvä vesi, eiks niin? No vittu ihan samaa vettä, se on mitä mistä muualtakin tulee. Mulla niin. vittu ei oo mitään pakkarit paskaa homoja. Niin. Tiedätkö mitä nyt tapahtuu? Mitä? Vedät sä vessa? Sekin. Nyt näkyy hyvin kyllä toi vako, voi vittu, minkä takia mun kännykkä oli just... Kat, oh yeah! Minä en kyllä katso. Ai jääkö siitä? Täällä on tässä tämmöstä. Katko viiva. Jumalauta kun katko viiva. Jumalauta se katkes! Ei helvetti. Ei helvettiin vittu. En mä kyllä tiedä kehtaanko tätä äitille näin. Kyllä äitillä ketään kun näyttää kaiken vittu, tiedätkö? No siitä. Ainakin sun äitillä. En No. mä tiedä mun äidistä, mutta... Vittu kun nenä vuotaa! Sami hei, Mitä? tiedätkö mitkä mun tunnelmat tällä hetkellä on? Silleen, että sun seisoo ihan vitusti. No ei seiso, ei seiso, ei seiso. Haistat paska mene ulos. Mut en mä viitti silloin kyllä, mutta tiedätkö sä mitkä mun tunnelmat tällä hetkellä lähinnä on? No. No et päähän sattuu. No se on sun oma vika, kun sä joit niin vitusti. En mä nyt vitusti. Se No joit ihan niin saatanasti. Kato kun taas leikkaat. perkele. Paljon mä join. Katsotaan. No. Siellä on muutama tölkki ja vähän sipsiä. Ja tommonen. Ei tässä kai muuta, että näihin näkymiin, näihin tunnelmiin. Sami tiesi. Hyviä öitä Suomi.